minnekä muuallekaan kuin Rukalle tultu. Käytiin mäessä jo tossa alkuillasta, mutta aika tahmeta oli. Pakko käydä kyllä kunnon hikilenkki. Huomenna rappa toimii. Ja poroja. Moro moro. Moikka takas. Täällä kyllä riittää tätä polkua, mitä juosta. Ei ihan heti lopu keski. Tuonne minä en kyllä lähde kenkiä kastelemaan. Semmonen este tuli. Oi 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 oi. Se oli liukas puu. Ai. Se meni märäksi. Mitäs sitten? Täällä. Hui. No niin. Toinenkin meni märäksi. Yes. Ei haittaa. Kesä kuivattaa. Tuolta mä tuli. Voin kertoa, että kengät märät. Sumua tuolla. Ei näy tuonne huipulle ollenkaan. Katsotaan minkälaiset näkymät tuolta tornista. Tämä on Paavolle hissi ykkösen. Semmoiselta se näytti. On siinä usvasta. Vähän tuommoista höttöä täälläkin. Ajoissa kerrankin täällä. Mitä se mies teki? Märkä nurtsi. Tarttuu kyllä niin parkille. Yhdytä tosta. Pitää käydä hakea kamera ylhäällä. Harvoin tulee vettyä hissillä alaspäin. Ihan uudet maisemat aukeaa tästä. Sitten puntilla. Ja huomenna on iskussa. Jälleen kerran. Paavolla on tuota radioaktiivista urheilujuomaa. Antaa supervoimia. Ja tultiin salille. Lämmittelyä vielä. Jaa. Sillä raakaa voimaa, Perkki. Pattia. No niin, nyt on puntit tehty. Näetäkö me hane? Missä hane? Me syömään. Ottaa kolme molemmat lähtäessä. Joo. Mitä karhun kierros? Niin. Näetäkö koittaa? Lähetään koittaa. Ei ehkä tuota kokonaista. Pieni. Onko tullut sakkoja vielä? Ei voi olla. Ei voi olla. No ei ollut. Ei joku aika oikein. 13.30 ja sä kato justiinsa eikä melkein. Täsmällistä toimintaa. Niin Paavo, sanohan vielä alkuhetken fiilikset. Hyvin menee, hyvin menee. Katsotaan sitten samat portat, kun ollaan tulossa pois. Tuolla on tuo koski, haluatteko te käydä kahdesta? Mites täällä on? Täältä löytyy, mutta näin niin. Nukkumapaikka. Vähän kova sänky. Tervetuloa, pitää kertoa. Oi!
On niin pitkä tällöin pääntö. Miltä tuntuu puolen välin jälkeen? Apottaa. Kotimatkalla. Kotimatka on yleensä nopeampi kuin minä matka. Kivellä. Siitä kun me lähdetään puristamaan loput mehut pois. Kevyen näköiset portat. Jatkuu vaan. Ja vielä. No mennään. Milloinhan mä loppu? Ei mä loppu. Ihme portat. Heti. Juota vaan heti. Oli sieltä pikkumatka. Tikkasi ylös. Oli kevyen näköistä. Mitä Paavo? Kohta perille. Kaikki hyvin. Loppusuora häämöttä. Ja portaat jatkuu. On lennokasta vielä. Tää on ihan loppusuoraan. Hä? Lähdetäänkö uusi? Reitin viimeinen riippusilta. Nyt nauttikaa. Nää on nyt avallinnetta viimeistä portista. On ne kovii. Oiko reittiä? Eikö? On niin mallikkasti tultu. Eikö pääs? Äiti. Jos sä nää siviilielämään hajoaa pää, avu merkki pihassa on kuin porsse pihassa. No en tiiä. Jaa, sieltä. Kauheet pannut. Joo! Mitä radioaktiivista urheilujuoma? Ei puhuta mitä täällä on. Neljättä päivää vielä. Joo, näkyykö se vauhissa? Paljonko? Kilsa? Okei. Kyllä se tuntuikin aika paljon nihkeämmältä tuo. Okei. Joo, no mepä ootellaan tuolla. Katsotaan täältä hypyt. Tää Paavo. Vähän ahkeeta meininkiä. Näkyy ennen vielä perinnä tippua kattoo tämä. Mä tippu kuulemma 0,9 vauhti. Joo, silti se tuntui. Ei tuu vettä ylemmäkin, ootellaan. Totutellaan siihen, että kun maailmankapissa sitten tuulee, niin ootellaan. Nyt vaan ootellaan eri syystä. Huomenna tämä leirin viimeinen hyppypäivä. Iltapäivällä ei päässyt isoon mäkeen, kun ei tullut vettä. Sama ongelma, mikä silloin aamulla loppureenisti. Ei tullut vettä ladulla, niin käytiin pienessä mäessä hyppäämässä. Toivottavasti ne saa korjattua sen huomiseksi.
isomma, että sinne tulisi vettä, niin pääsisi vielä vetämään reenin tai pari. Semmosta! Eilen perjantaina tultiin illalla Rukoilta, oltiin siellä koko viikko hyppäämässä ja touhoamassa. Nyt sitten tulin tähän tekemään vielä viikon viimeisen treeni. Ihan suht aktiivinen viikko. Paljon hyppyä.